oli Mari Kiviniemi. Ja tässä kättelyvuorossa on professori Alexander Stubb ja Susanne Ines Stubb ja niin ikään presidenttiehdokkaana. Ja Marita Huurinaisen suunnittelemassa puvussa Ines Stubb. Entinen pääministeri Juha Sipilä, Minna-Maria puolisonsa kanssa. Ja pääsihteeri Antti Rinne, pääministerinä vuonna 2019, Heta Ravolainen Rinne. Ja Sanna Marin kättelyvuorossa. Katri Niskasen suunnittelema keltainen puku yhdessä nauhan kanssa Ukrainan värit. Sitten hallituksen vuoro kätellä tervehtiä tasavallan presidenttiä puolisonsa.